Mutta lähdetään tosiaan liikenteeseen sitten katteleen, että mitäs meillä tänään täällä on. Eli tämän tunteroisen ohjelmasta ja puhujista sen verta, että ensiksi mä kerron tähän webinaarin alkuun näitä yleisiä asioita nyt näistä raportoinneista. Sen jälkeen meiltä Hanna kertoo automaattisista tarkastuksista tietopalvelussa ja sitten vielä lopuksi Jukka kertoo asioista, mitä olisi syytä nyt huomioida, kun raportoitte sitä KKTPP 2023 raporttia tuonne meidän tietopalveluun. Moderaattorina täällä toimii Kaisa Dammert täältä Valtiokonttorilta ja tuonne tulikin nyt tämä äsken justiinsa ilmoitus, että tämä webinaari tallennetaan, eli täällä on tallennus nyt ruksuttamassa taustalla. Ja jos se teidän oma kollega tai jos tiedätte, että joku toinen asiasta kiinnostunut ei päässyt nyt tänään paikalle, niin ei hätiä mitiä, sillä me laitetaan tuonne Valtiokonttorin YouTube-kanavalle sitten tämä webinaarin tallenne mahdollisimman pian, niin pääsevät sitten muutkin paikalla olemattomat katsomaan sitä myöhemmin. Tilaisuus päättyy suunnilleen 11. Meille on tosiaan tunti tähän varattu. Ei välttämättä saada koko tuntia menemään, mutta voi olla, että saadaan. Ja toivotaan tosiaan, että jos teillä on mitä tahansa kysyttävää, niin nostakaa sitä virtuaalista tassua ja kysykää meiltä näistä raportoinneista. Tai jos ei nyt webinaarin aikana tule mieleen, niin sitten se kuntadata@valtiokonttori.fi osoite on oikea paikka kysyä. Tehdäänkö vaikka sillä lailla, että jos teille tulee kysyttävää mieleen nyt tässä esitysten aikana, niin kirjoitelkaa ihmeessä niitä tuonne chattikenttään, mutta jos sitten haluatte ääneen jotain sanoa, niin otetaan ne kysymykset ääneen tuolla sitten webinaarin loppupuolella, niin voidaan sitten keskustella tarkemmin, saadaan se nauhoituskin sitten vaikka pätkästyä siinä vaiheessa. Mutta pidemmittä puheitta mennään tuohon meidän päivän ensimmäiseen aiheeseen, joka siis on nämä yleiset asiat nyt sote-uudistuksen myötä vuonna 2023 rakkaavien kuntayhtymien raportoinnista. Eli mä kerron teille nyt näiden raportointien taustaa ja sitten käytännön asioita, jotka kannattaa huomioida noin yleisesti, aikatauluja sun muuta. Mutta joo, taustasta sen verta, että minkä takia nyt on päädytty avaamaan tänä vuonna toimintansa päättäneille sote-kuntayhtymille raportoinnit justiinsa nyt, miten tähän hetkeen on tultu, niin tässähän oli sellainen juttu, että tuolla vuosi sitten joulukuun alussa tuossa kuntien ja hyvinvointialueiden talousraportoinnin tiedotteella ohjeistettiin tästä sote-uudistuksen myötä lakkaavien kuntayhtymien liikelaitosten raportoinnissa tilikausilta 2022 ja 2023 sekä kuntien ja kuntayhtymien kootas ja tuolta raportoinneista lakkaavista yksiköistä. Ja tosiaan yhtenä muotona, mikä tunnistettiin, oli tosiaan nämä kuntayhtymät, jotka ei siirry lain mukaan hyvinvointialueelle ja joiden toiminta ei juridisesti lakkaa viimeinen päivä 12.2022 mennessä, niin niitähän tulee toimittaa kaikki raportit Valtiokonttorille koskien tilikautta 2023. Ja koskee myös tosiaan näitä tilikauden 2023 tilinpäätösraportteja, mikäli kuntayhtymällä on vielä vuoden 2023 aikana joko näitä purkutoimenpiteitä koskevia tai muuta toimintaa ja siitä johtuvia rahavirtoja. Ja sitten ohjeistettiin vielä se, että nämä lakkaavat kuntayhtymät ja niiden jäsenkunnat sopii keskenään, mikä taho vastaa kuntayhtymän raportoinnista ja talouden järjestämisestä 1.1. tätä vuotta alkaen. Ja sitten kun vielä muistellaan tätä taustaa näille asioille, niin meille tuli Valtiokonttorille tosiaan tuon
tiedotetekstin jälkeen palautetta siitä, että näitä vasta vuonna 2023 toimintansa päättävien kuntayhtymien raportoinnista vastaavilta, että nämä tilikauden 23 tilinpäätösraportoinnit olisi hyvä saada avattua tuonne meidän tietopalveluun raportoitaviksi ennen tuota kevättä 2024. Eli tässä oli nimenomaan se huomio päällimmäisenä, että kun henkilöstö, joka on raportoimassa tietoja, ei välttämättä enää määräänsä kauemman jälkeen ole käytettävissä, että saataisiin sitten tiedot, varmistettaisiin, että tiedot saataisiin tänne meille sisään. Ja meillä oli ensin ajatuksena, että me saataisiin patentti- ja rekisterihallituksen rekistereistä tosiaan tieto näppärästi siitä, että mitkä kuntayhtymät nyt on tämän vuoden aikana lakannut ja missä vaiheessa, mutta todettiin, että sitä kautta tieto kulkeekin aika hitaasti, niin sen takia me täällä Valtiokonttorilla pyydettiin tuossa kevään puolella asiakkaita ilmoittaa näistä tämän vuoden aikana lakkaavista kuntayhtymistä, ja me saatiin ilmoitukset noin 20 kuntayhtymästä. Ja sitten kun tultiin nyt näin syksyn puolelle, niin me tiedusteltiin vielä tuossa syyskuussa erillisellä kyselyllä näiltä kyseisiltä kuntayhtymiltä valmiutta ne raportoida nuo tilinpäätöstiedot. Ja aika moni siihen meidän kyselyyn vastanneista ilmoitti, että tiedot olisi mahdollista ilmoittaa aika lailla jopa per heti tai sitten nyt tässä loppuvuoden marraskuun aikana. Niin sen takia me päätettiin avata nämä raportoinnit 23 loppuvuoden aikana raportoitaviksi heti, kun ne vaan saatiin teknisesti siihen kuntoon, että on mahdollista aineistoja ottaa täällä meidän päässä vastaan. Ja tosiaan siitä päästään sitten aikatauluihin, eli me ollaan lähetetty raportoinnin yksityiskohdista sähköpostitse. Nyt eilen lähti vielä erillinen viesti näiden lakanneiden kuntayhtymien yhteyshenkilöille, jotka on ollut meidän tiedossa. Ei voida olla ihan 100-prosenttisen varmoja, että kaikkia lakanneita kuntayhtymiä tai niiden yhteyshenkilöitä ollaan nyt ajantasaisia yhteyshenkilöitä nimenomaan ollaan tavoitettu, mutta uskoisin, että suurin osa kumminkin. Ja ollaan tosiaan monikanavaisesti pyritty viestimään tästä raportoinnista, muun muassa noilla talousraportoinnin tiedotteilla ja aamukahvitilaisuuksissa. Ja jos joku on ihmetellyt sitä, että minkä takia vasta näin lyhyellä varoitusajalla ilmoitettiin toi, että ne raportoinnit on avautunut tuossa eilen raportoitaviksi, niin se tosiaan johtui näistä teknisistä seikoista, eli haluttiin avata ne kaikki nytten kerralla, ja tuon KKTPP23 kanssa oli vielä muutamia selvitettäviä asioita, mikä tätä kokonaisuutta pikkusen viivästytti. Mutta raportointikokonaisuudet tosiaan on nyt raportoitavissa tuolla meidän tietopalvelussa, eilen ne aukesi sinne. Ja nyt on sellainen melko tiukanoloinen aikataulu, mutta koska moni ilmoitti, että olisi valmius raportoida tiedot aika lyhyelläkin aikataululla, niin kuin siinä syksyllä tehdyn kyselyn tilanteessa, niin tässä on nyt 2 viikkoa aikaa raportoida, eli tuon 26.11. saakka olisi raportoinnit, olisi tarkoitus, että jos saataisiin aineistot tänne meille sisään, minkä jälkeen sitten viranomaiset, Valtiokonttori, THL ja Tilastokeskus näitä nyt käy tällä kertaa läpi, niin tarkastelee näitä raportoituja aineistoja, lähetetään sitten tarvittaessa lisätietoja, korjauspyyntöjä, ja aineistoja on sitten vielä mahdollista korjata. Ja tässä vaiheessa haluaisin sen sanoa, että jos teillä on nyt jotain ylivoimaisia esteitä toimittaa näitä raportteja tässä aikataulussa, niin olkaa yhteydessä meihin kuntadata@valtiokonttori.fi, niin voidaan katsoa vähän tarvittaessa sellaisia räätälöidympiäkin ratkaisuja, mutta tämä on nyt se aikataulu joka tapauksessa, mitä nyt lähtökohtaisesti pitäisi ilman muuta noudattaa. No, mitä sitten pitäisi raportoida? Katsotaan vielä
jos olette tiedotetta lukenut, niin tämä nyt on teille tuttua huttua, mutta katsotaan nyt vielä ne raportointikokonaisuudet, mitkä teillä on siellä raportoitavissa. Eli toi neljännen vuosi neljänneksen KKNR 23 on siellä, sitten liikelaitoksen ja vesihuollon taseyksikön toteumaraportointi KLTR 24, sitten tilinpäätöksen rahoituslaskelma, konsernin tilinpäätösraportointi, palveluluokkakohtainen tilinpäätösraportointi, sitten tilinpäätöstieto ja täydentävät muut taloustiedot ja sitten tällaisena uutena uutukaisena raportointikokonaisuutena, jota ei olekaan vielä kertaakaan tarvinnut raportoida, on tämä KKLMY, eli kunnan ja kuntayhtymän kilpailutilanteessa markkinoilla tapahtuva taloudellinen toiminta. KKLMYstä voisin todeta sen verran, että siitä kannattaa tosiaan käydä katsomassa se Aura-käsikirjassa oleva ohje, eli siellä luvussa 7.13 löytyy KKLMY-ohje, ja jos kertauksena vielä sanon, että mistä tässä nyt olikaan kyse, niin KKLMY-raportoinnissahan raportoidaan kunnan tai kuntayhtymän kilpailulain 30D-pykälän perusteella laatimat tuloslaskelmat. Eli näillä kilpailulain 30D-pykälän perusteella laadituilla tuloslaskelmilla tarkoitetaan niitä eriytettyjä tuloslaskelmia, jotka kuntien kuntayhtymienkin tulee kilpailulain 30D-pykälän nojalla laatia kilpailutilanteessa markkinoilla tapahtuvasta taloudellisesta toiminnasta ja esittää tilinpäätökseen sisältyvänä liitetietona. Aura-käsikirjassa on tosiaan tässä ihan hyvät ohjeet, kannattaa niihin käydä tutustumassa. Ja sellainenkin asia, jonka nyt tästä KKLMY-raportoinnista haluaisin vielä nostaa esille, niin sellaisten kuntien ja kuntayhtymien, joilla ei ole tätä kilpailutilanteessa markkinoilla tapahtuvaa taloudellista toimintaa, tai sen toiminnan liikevaihto jää alle 40 000 euroon vuodessa, ei tarvitse tätä KKLMY-raporttia Valtiokonttorille laatia. Eli sellainenkin asia kannattaa KKLMYn osalta ottaa huomioon. Mutta jos KKLMYstä tai jostain muusta raportointikokonaisuudesta tulee jotain kysyttävää, sormi menee suuhun, ettekä pääse eteenpäin, niin laittakaa tosiaan matalalla kynnyksellä viestiä tuonne meidän kuntadata@valtiokonttori.fi osoitteeseen. Ja Aura-käsikirjahan tunnetusti auttaa hyvin eteenpäin. Sitten olen koonnut tähän oman osuuteni lopuksi vielä muutamia tärkeitä linkkejä, mitkä nyt on ollut tuossa tiedotteellakin mukana, eli näiden avulla pääsette varmasti raportoinnissa eteenpäin. Siinä on tuonne tuotantoympäristöön linkki, ohjeet tai noin liitetiedostot vuodelta 2023, joilla pääsette raportoimaan tietoja. Kunta-Aura-käsikirjaan löytyy linkki. Ja sitten meillähän on tällainen ohje taloustietojen toimittamista tietopalveluun ja tietojen käsittelystä hyväksyntäpalvelusta niin ikään ohje, jossa on enemmän sellaisia vähän tietopalvelun toimintaan liittyviä teknisempiä, käytännönläheisempiä juttuja, jos jotain siihen liittyen tarvitsette apua. Mutta tässä oli nytten, kiitos vaan, mun oma osuuteni tässä webinaarissa ja siirrytään sitten seuraavaan osuuteen. Eli Hanna Ahola täältä Valtiokonttorilta kertoo näistä automaattisista tarkistuksista tietopalvelussa. Mä tosiaan Hannalle tiedoksi esitän tätä materiaalia, joten sanon mulle sitten, kun haluat, että vaihdan diaa. Yes, kiitos ja hyvää huomenta minunkin puolesta. Olen siinä Aholan Hanna ja mä työskentelen taloushallintoasiantuntijana täällä Valtiokonttorissa. Kerron noista automaattisista tarkastuksista. Nämä nyt on varmaan monelle aika tuttua, mutta tässä on nyt ehkä muutama juttu, mitä kannattaa sitten kuitenkin kuunnella. Eli mene vaan eteenpäin.
Tässähän on siis, jos tulee automaattinen tarkastus siihen aineistoon, niin se on joko virhe tai varoitus, ja nämä kummatkin estää sen aineiston hyväksymisen tietopalvelussa. Ja virhe on sellainen, että se vaatii, että se virhe korjataan sinne lähdeaineistoon ja lähetetään se aineisto uudelleen, ja varoitus sitten taas vaatii kommentin siellä tietopalvelussa, ja sitten kun kaikki varoitukset on kommentoitu, niin aineisto pystyy hyväksymään. Tässä onkin sitten kuva tietopalvelun etusivulta. Eli etusivulta näkee, tuossa on tuo punainen ympyröity alue, että onko siinä aineistossa virheitä tai varoituksia. Jos niitä on, niin sitten ne pitää sitten korjata. Sitten seuraava dia. Mä käyn nyt näitä yleisimpiä automaattisia tarkistuksia tässä läpi. Niin tässä nytten on tämä pakollisten kenttien tarkastus, eli kaikki noi taksonomiassa keltaisella olevat solut on pakollisia soluja ja ne on pakko raportoida. Eli niihin tulee raportoida joku arvo. Jos ei niissä ole mitään raportoitavaa, niin nolla. Nolla pitää laittaa niihin. Ja tässä nyt sen verran ollaan nyt helpotettu, että jos joku nyt Excelillä raportoi, niin siellä missä me tarjotaan näitä Excel-lomakkeita, niin sinne on nyt viety semmoinen KKTPP:lle semmoinen Excel-pohja, missä kaikki nollat on jo valmiiksi laitettu. Eli ei tarvitse jokaista palveluluokkaa käydä läpi ja käydä sinne itse lisäämässä nollia, niin ne nollat on sinne lisätty. Niin sitten tavallaan otatte sen Excel-pohjan ja sitten viette sinne ne eurot niille palveluluokille, joille on raportoitavia euroja. Pystyisikö Nestori vaikka laittamaan linkin sinne, mistä sen Excel-lomakkeen saa ladattua, niin helpottaa sitten. Me vaan eteenpäin. Sitten on noita summatarkastuksia. Ne on aktivoitu noihin taksonomiassa harmaisiin summakenttiin, eli tässä nyt esimerkiksi toimintatuotot, niin jos siihen raportoi jonkun arvon, se on harmaa kenttä, siihen ei ole pakko raportoida, mutta jos siihen raportoi jotain, niin sen tulee sitten täsmätä sen tietopalvelun laskevan arvon kanssa, ja tietopalvelu laskee noin summat taksonomian summahierarkian mukaisesti. Sitten seuraava automaattinen tarkastus. Joo, eli aineiston sisällä on joissakin raportointikokonaisuuksia tarkastuksia, eli tunnusluvun pitää olla yhtä suuri kuin saman aineiston toinen tunnusluku, ja tämä on nyt ainakin niistä, missä on tasetta ja tuloslaskelmaa, eli taseen vastaavaa pitää täsmätä taseen vastattavaa kanssa, että siinä on nyt euron heitto sallittu, eli tavallaan on ajateltu, että tuommoinen pyöristysero sallitaan, mutta muuten pitäisi täsmätä. Ja sitten tuloslaskelman välilehdellä se tilikauden ylijäämä, niin sen tulee täsmätä siellä taseessa olevan tilikauden ylijäämän tai alijäämän kanssa. Ja sitten joitakin raportointikokonaisuuksia. Tuossa on nyt esimerkki KLTPAsta, mikä teillä nyt ei ole raportoitavana, mutta jos on tuommoisia josta eriä, niin esimerkiksi tuosta niin investointimenot, josta maa- ja vesialueet, josta rakennukset, niin näiden josta erien pitää olla pienempiä kuin se investointimeno. Sitten seuraavana on... Joo, eli tämä on nyt aika tärkeä, eli KKNRn ja KKTPPn täsmäytys. Se KKNR Q4 ja sitten KKTPPn välillä on täsmäytys kaikki palveluluokat tasolla. Eli siellä niiden raportoitujen eurojen pitää täsmätä 1000 euron tarkkuudella. Ja tuossa nyt Aura-käsikirjasta otin tuon luku 7.8.2, jossa on sanottu, että toi palveluluokille kohdennettujen kaikkien ulkoisten toimintatuottojen ja kulujen tulee täsmätä KKNR-raportin kanssa tuloslaskelman tili- ja sektoritasolla. Ja palveluluokkien yhteenlaskettu summa joltain tilältä saa poiketa enintään 1000 eurolla. Niin tämä on nyt aika tärkeä. Jotta tämä automaattinen tarkastus aktivoituu siellä tietopalvelussa, niin tuo Q4 KKNR pitää olla hyväksytty siellä tietopalvelussa ennen tämän KKTPP-aineiston lähettämistä. Jos nämä lähettää toisinpäin, niin tämä ei valitettavasti aktivoidu, ja sitten me joudutaan pyytämään teitä lähettämään ne uudelleen.
Eli kun lähetätte aineistoa, lähettäkää eka se KKNRQ4, katsokaa se on kunnossa, hyväksykää se ja sen jälkeen vasta toi KKTPP-aineisto. Olikohan mulla siellä vielä muuta? Joo, viimeisenä taitaa olla tämä KKLMY, eli kilpailutilanteessa markkinoilla tapahtuva taloudellinen toiminta, niin mä nyt toin nämä automaattiset tarkastukset tähän kanssa esiin, koska tämä on nyt ihan uusi raportointikokonaisuus. Ja tämä todellakin sitten, eli ne vaan kaikki, kellä on näitä raportoitavia, raportoitaan ja muut jättävät tämän raportoimatta. Mutta muista raportointikokonaisuuksista poiketen, niin näistä keltaisissa eli pakollisissa soluissa ei ole tässä KKLMY:ssä sitä pakollisuustarkastusta. No, tässä on aktivoitu ainoastaan 2 automaattista tarkastusta. Eli toimintakulut ja poistot ja arvon alentumiset, sen pitää olla suurempi kuin 0. Tässä nyt ajateltu se, että ohjeen mukaan kaikki eurot tulee raportoida ilman etumerkkiä, niin tässä nyt sitten ajateltu, että nämä on semmoisia, mihinkä helposti voi mennä se miinusmerkki eteen, niin tavallaan saadaan kiinni ne, että ne on varmasti niin kuin positiivisia ne raportoidut eurot noissa kentissä. Olikohan mulla Linnea muuta? Laitapa seuraava. En laita vielä seuraavaa, koska sulla ei ole enää muuta ja se on kiitos dia, niin kiitos paljon Hanna nytten tästä sun osuudesta ja seuraavaksi päästetäänkin täältä meiltä vauhtiin sitten Jukka. Olepa hyvä Jukka. Kiitos Linnea. Hei vaan. Eli minä olen Jukka Kujala, raportointiasiantuntija Valtiokonttorissa ja kuntien ja hyvinvointialueiden taloustietopalvelussa. Ja ajatuksena mulla on tässä käydä läpi KKTPP:hen liittyviä juttuja. Tämä esitys on aika semmoinen perustason esitys. Tämähän on raportoitu varsin hiljattain tuossa keväällä ja kesällä, joten tämä saattaa olla monella ihan hyvin hallussa. Tässä ei ihan älyttömästi mitään suuria muutoksia sinällään ole tullut siihen nähden, mutta kuitenkin tämä on tämmöinen kertaus, jossa pitäisi muistua mieleen tässä niin kuin sanotaan tietopalvelun kannalta ja sen käytön kannalta oleelliset asiat. Tämä KKTPP, eli tilinpäätöstiedot palveluluokkakohtaisesti, kannattaa ja käytännössä pitääkin tarkastella täällä tietopalvelun raportilla täältä palveluraporttivälilehdeltä. Ja se kokonaisuus, mitä tässä tarkastellaan, on tämä KT08. Teillä ei näitä investointierittelyitä pitäisi enää tässä vaiheessa olla lainkaan. Eikä vähän katsottiin myös noita neljännesvuosiraportointeja, niin ei myöskään ole. Tietysti jos on kommentoitavia tarkastushavaintoja, niin ne toki katsotaan ja kommentoidaan täällä havainnot ja kommentit välilehdellä ihan niin kuin ennenkin ja muissakin raportointikokonaisuuksissa. Nyt ainakin tai suurin osa näistä teidän kirjauksista ja luvuista pitäisi tulla täällä tällaisille palveluluokille kuin 7202, eli pelastustoimen tulot ja menot tilikaudelta 2023 eteenpäin, ja sitten 7220, eli sosiaali- ja terveystoimen tulot vuodelta 2023 eteenpäin. Tässä vuoden 2023 KKTPP:ssä ei ole enää näitä kaksialkuisia palveluita juurikaan, eli niitä sote-palveluluokkia, mihin
te olette varmasti suurimman osan aiemmin kirjanneet, vaan ne on hypännyt sinne HVA-puolelle, eli HHTPP-kokonaisuuteen. Mutta esimerkiksi täällä tukipalveluissa tietysti voi olla sitten että sinne tulee vielä lukuja näkyviin, ja toki niille palveluluokille, mille te lukuja raportoitte, niin ne kyllä tällä raportilla ja tässä palveluluokkasuodattimessa näkyy. Mulla nyt tässä testiaineistossa on enemmän kaikilla palveluluokilla lukuja, niin tässä näkyy kaikkia sellaisia palveluluokkia, mitä te ette todennäköisesti tulee enää tässä KKTPP-raportoinnissa näkemään. Sitten sinällään tämä taulukko tässä on melko selkeä, samanlainen kuin ennenkin, eli riveillä on ne tilit, joita raportoidaan siinä tuloslaskelman kaavan mukaisessa järjestyksessä, ja sitten sarakkeissa on tämä vastapuolikumppanin sektori sitten kelattavissa tänne ihan ulkomaille asti. Tässähän tietysti nämä sisäiset ja ulkoiset on ne niin kuin, missä eniten niitä lukuja on, mutta sitten tietysti täällä on näitä ennen kaikkea nyt julkisyhteisöjen alla näitä pakollisia eriä myös tässä sektorierittelyssä, mitä pitää sitten raportoida ja tarkistaa. Semmoinen muutos aiempiin vuosiin, mikä on hyvä ainakin tiedostaa, että tämä palveluluokitushierarkia on aiempaa moniportaisempi, eli kun aiemmin on ollut tämä kaikki palvelu- ja tehtäväluokataso, ja sen alla sitten yksi taso, jossa on kaikki palvelut, niin tämä on nyt täksi vuodeksi hiukan muuttunut, eli tähän on tullut väliin yksi tämmöinen välitaso. Käydään tätä tämän ympäristöterveydenhuollon kautta läpi, koska tämä toisaalta selkeyttää tätä rakennetta aiempaan nähden, mutta se myös vähän ainakin pitää tietää että miten tämä logiikka toimii ja ymmärtää miten se hierarkia vaikuttaa vaikkapa tähän tietopalvelun näkymään. Eli ympäristöterveydenhuollossa tämä rakenne on tällainen, että ympäristöterveydenhuolto yhteensä koostuu tällaista kolmesta palveluluokasta, eli eläinlääkäripalvelut, eläinten terveyden ja hyvinvoinnin valvonta ja sitten muu ympäristöterveydenhuolto. Ja sitten tämä muu ympäristöterveydenhuolto edelleen jakautuu sitten kolmeen luokkaan, eli elintarvikevalvonta ja neuvonta, terveydensuojelun edistäminen ja valvonta ja tupakkalain valvonta. Se näkyy nyt sitten täällä palveluluokitushierarkia tässä suodattimessa vähän hassulla tavalla johtuen siitä, että näihin välitasoihin lasketaan myös, koska se on summa hierarkia, niin näille välitasoille lasketaan myös niin kuin summat. Eli esimerkiksi kun tämä muut ympäristöterveydenhuolto sisältää nämä kolme palveluluokkaa, niin täällä kun avataan tämä ympäristöterveydenhuolto yhteensä, niin täällä on sitten toi palveluluokka 27, mitä se nyt onkaan,
27115. Ja tässä siis se laskee yhteen sitten ne kolme palveluluokkaa, jotka sen alla on. Ja sitten kolme palveluluokkaa on esitetty taas niin kuin tällaisella toisella tasolla, joka on myös muut ympäristöterveydenhuolto yhteensä, josta saa tämän samat luvut, mitkä tässä nyt näkyy, mutta sitten pystyy myös katsomaan, että okei, tupakkalain valvonta on tämän verran ja elintarvikevalvonta tämän verran. Eli tässä hierarkiassa se on hiukan tälleen niin kuin hankalasti laitettu sen takia, että tosiaan näitä summia lasketaan useammalle eri tasolle. Mutta tämä nyt on ehkä niin kuin paras ratkaisu, mihin ainakin minä tai me ollaan niin kuin päädytty, että miten nämä pystytään tässä vaiheessa esittämään. Ja nämä on nyt sitten myös vähän hassussa järjestyksessä, että tässä on, kun nämä menee ihan näiden palveluluokkien mukaan, niin tässä on ensin tämä muu ympäristöterveydenhuolto, koska se on 2701-2706 ja sitten tämä koko ympäristöterveydenhuolto on sitten sen alla sen vuoksi, koska tämä juoksee palveluluokat 2701 ja 2715 läpi. Mutta tästä nyt näkee kuitenkin nämä palveluluokkien nimet, niin toivottavasti saatte tästä sitten selvää tarvittaessa, jos teillä tulee tällaisille palveluluokille lukuja raportoitavaksi. Sitten vielä pari tällaista muistutusta semmoisista sudenkuopista, mihin tässä suodattimen käytössä saattaa tippua. Eli jos valitsee kaikki tästä, niin silloin ne luvut näkyvät moninkertaisina. Koska se laskee mukaan nämä yksittäiset palveluluokat, nyt se laskee vielä mukaan nämä välitason palveluluokat, ja sitten kun täällä alla on vielä kaikki palvelu- ja tehtäväluokat, niin se laskee vielä sen tason, eli ne tulee niin kuin vähintään kahteen kertaan ja käytännössä hiukan useampaakin kertaan. Eli täältä kannattaa aina valita käytännössä niin kuin, joko näitä niin kuin, toisiksi alinta tasoa niin kuin tällaiset, esimerkiksi tässä tämä muu ympäristöterveydenhuolto yhteensä, tai sitten yksittäisiä palveluluokkia. Ja sitten jos haluaa tarkastella sitä kaikki palvelu- ja tehtäväluokat tasoa, niin se löytyy täällä alimpana. Niin tämä on sitten se taso, jonka pitäisi täsmät, joka laskee ne kaikki palveluluokat yhteensä pitäisi täsmätä myös sitten siihen neljännesvuosiraportointiin eli KKNR:ään. Tässä se, mitä itse ajattelin puhua, joten kiitän tässä vaiheessa. Pidemmittä puheitta, muistakaa tosiaan raportoida, jota tämä nyt koskee. Me ollaan tarvittaessa sitten, kun olette raportoinut, niin yhteydessä, jos niistä aineistoista nousee esille jotain huomioita. Mutta muuten
varmaan pääsette näillä tiedoilla eteenpäin. Oikein mukavaa tiistaipäivää ja viikon jatkoa teille kaikille ja palataan asiaan. Hei hei!